No niin, terve. Ja heipä, heipä, hei. Siinä on 2 hyvää takkia ja kolme oikeastaan. Ja tässä on yksi tämmöinen, mitä mä en ole käyttänyt. Niin kaksi tässä on toinen ja tuossa toinen. Niin kaksi 200 jätesäkillistä vaatteita ja sun muita paksuja vaatteita, ulkovaatteita, laskettelu ja sun muuta tämmöisiä laitoin sivuun ja niin ne lähtee Ukrainaan pakolaisten hyväksi, että ne pärjää ja tai ainakin vähän paremmin pärjää. Mä haastan teidät, hyvät katsojat ja seuraajat, jos teillä on jotain ylimääräistä, tiedätkö, jotain vaatteita, kenkiä, housuja, sukkia, villasukkia, kaikkia niin vaatteita, mikä ette tarvi, niin, ja haluatte antaa poistaa jotain, ja, niin et ole keksinyt minkä antaa näin. Niin, antakaa Ukrainan pakolaisille, tai semmoisille tahoille, jotka vie Ukrainaan niitä tarvikkeita, ne pärjää siellä, ja varmistakaa sitä taholta, minne annatte ja viette, niin että ne menee varmasti Ukrainaan. Ja mulla tosiaankin on silloin mun vanhat lasketteluhousut, semmoiset niin kuin GG-velkä, Letterhevenin, ainakin kaksi semmoista takkia ja housut siellä on. Ja siellä on ihan lukemattomasti. Ja kun mä oon miettinyt, että mitä mä en ollut vaatemäärä, nyt vähän keksin ukrainalaisille. Ja tosiaankin se yksi karvahuppuvuoritakki, mikä oli tuossa päällimmäisenä, niin mä oon varmaan niko kaksi kertaa, kaksi kolme kertaa korkeintaan käyttänyt sitä, että se lähtee Ukrainaan kanssa, kun siellä on kuitenkin aika kylmä. Ja mä lähetän ukrainalaisille pakolaisille, että kestäkää, että te pystytte siihen ja kyllä te pärjäätte ja näin. Ja, en tällä videolla yritä saada seuraajia, vaan mä oikeasti tiedän, kun haluan huolehtia. Kantaa oman korteni kekoon siihen, että auttaa pakolaisia. Ja mulla ei ole kato rahaa, se ei ole tärkeää, että mä haluan kuitenkin auttaa aidosti. Eikä vaikka olisi uusiakin vaatteita, jotka ei sovi mulle tai mä en käytä muuten vaan tai niin jotain. Niin mä annan mieluummin parempaan tarkoitukseen se, että kun ne itsellä tiedätkö seisoisi tuolla makuuhuoneen puolella lattialla ja niin tämä nuo ainakin menee paljon parempaan tarkoitukseen ja mä toivon, että niissä on se jotain apua. Että tällaisella videolla tällä kertaa. Ja mä totta kai ja mä haluan kaikki seuraajat, jotka pystyy ja joilla on jotain varaa ja niin kuin mahdollisuutta, niin antakaa tekin tiedätkö, kantakaa oman kortenne tuohon ukrainalaisten hädän huutoon kekoon. Että autatte pakolaisia ja autatte Ukrainaa niin mahdollisimman paljon, miten vaan osaatte ja pystytte. Ja lähettäkää heille terveisiä. Mä lähetän täältä Suomesta ja mä kannan oman korttini kekoon. Että niin kuin sanotaan, niin että Jumala siunatkoon Ukraina. Kiitos.